Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Nyt vaihtaa Misioro puolta ja sen jälkeen hänelle pelataan lyhyenä. Se ja sieltä tulee Mitch Daly taklaamaan ja häneltä myöskin Misiorolta korjataan Brooksilta pallo karkaa ja sen jälkeen Pennasella ei koskaan varmasti ole maali ollut näin lähellä. Pallo vierii maalialueesta ylitse, joten tuleeko siitä sitten Crocodilesin oma maali? Nyt ensinnäkin katsotaan, että onhan pallo varmasti hallussa. Kyllä se ehtii olemaan. Joten Lammisalo näyttää hidastuksen ulkopuolelta oma maali. Seinäjoki Crocodiles. Ja Butsars saa näin ollen jälleen 2 pistettä, joten Butsars on kyllä nyt tehnyt hyvin monipuolisella skaalalla eri pistesuorituksia tämän ottelun aikana, mutta Pennanen olisi sitä tosiaan touchdownikin voinut tehdä näin. Pallo haltuun, sen jälkeen rähmäys, jonka aiheuttaa Mitch Daly. Ja nyt tässä vaiheessa Pennasella miettii, touchdown soi päässä, mutta ei sitten se lipsahtaa. Ja Mitch Dalyltä kyllä hieno peli tänään, että hän on 2 pikkiä ja sitten vielä tämmöinen niin kypärä palloon isku, niin hän on tänään pelipäällä. Onhan synkkä muuten Crocodilesin kannalta tämä toisen puolen alku. Tässä kyllä on pelattu 47 sekuntia. 2 downia. Butsers on pelannut yhden hyökkäyspelin ja teki sillä touchdownin. Crocodiles pelasi 2 hyökkäyspeliä ja Butsers sai siitä pakotettua heidät oma maali. Nyt tässä käydään jotain keskustelua todennäköisesti. En nyt osaa sanoa, mitä Matt Ingle siinä erityisesti kysyy tuon tilanteen myötä. Mutta uskoisin, että hän on ollut käydä keskustelun siitä, että oliko pallo tosissaan hallussa siinä laitahyökkäällä vai ei. Tämä nyt on vain oma veikkaukseni, niin en väitä, että Matt Ingle juuri siitä aiheesta tuossa haluaisi keskustelua käydä. Tai käydäänkö keskustelua siitä, että oliko pallo jossain välissä hallussa myöskin sitten Butchersin pelaajalla ennen maalialuetta ja silloin tämä olisi ollut touchback, koska se olisi famplattu sitten maalialueelta ulos. Niin, sehän se olisi ollut se Butchersin kannalta se murheellisin tilanne silloin, ja näin ollen Crocodiles olisi saanut pallon omalta 20 uudestaan, eli näin. No toi onkin tulkinnanvarainen kysymys, koska oliko pallo maalialueella silloin, kun siihen Butchersin pelaaja koskee? Niin, kyllä, ja se, että olisiko mahdollisesti Pennanen siinä pakottanut sen kyllä pallon sitten sinne. Juuri näin. Sekin on niin kuin pohdinnan paikka sitten. Jonathan Morehouse. Eli nyt tässä on tehty sitten jo lisäpistettä 2 pisteen arvosta, on tehty 1 pisteen lisäpistettä kenttäpotkumaaliin ja nyt nähtiin myös oma maali, joten skaala alkaa pikkuhiljaa olemaan siinä